Terve taas YouTube ja tervetuloa Illinoisin osavaltion Chicagon kaupunkiin O'Harein lentokentälle, yksi maailman kuuluisimpia lentokenttiä. Meillä on tässä tämmönen pieni catch a fish tilanne. Hommasin tämmösen, tai rakas vaimoni hommasi mulle tämmösen Ford Bronco Eddie Bauer jenkkikassin ja totta kai sitten täytyy tämän ostoksen jälkeen täydentää tätä harrastusta kokoelmaa ostamalla itselle myöskin itse Ford Bronco auto. Ja tällä reissulla ollaan hakemassa vuoden 1996 5,8-litrainen Bronco Wisconsinista. Sitten ajellaan se New Yorkiin ja pääsette seuraavaan meidän reissua. Niin kuin aina Amerikoissa, niin vanha kunnon sanonta cash is king. Meillä on tässä nyt $22,000 riihikuivaa rahnaa, 100 sen seteleitä, tämmönen 5 sentin pinkka. Ja näin ostetaan tässä maassa käytetty auto. Tästä ei muuten kysytty lentokentän turvatarkastuksesta multa mitään, mutta turvatarkastuksessa tarkkaan syynettiin Katein deodoranttia ja se kertoo tästä maasta aika paljon. Hei, tämä on reissu, kun ostetaan toivottavasti Bronco ja pääsette nyt sitä seuraamaan. Ja niin kuin aina muillakin pikkutravelsin reissulla, kun lähdetään täällä Amerikassa kauemmaksi New Yorkista, niin aina mä testaan tai syön paikallista pikaruokaa, mihin ikinä mennäänkään. Yleensä se on in and outia, kun meillä sitä Nykissä ja muualla päin maailmasta tai Jenkeistä löytyy. Mutta tänään, kun ollaan Illinoisissa ja erityisesti täällä niin kuin Wisconsinin lähellä, niin täällä on heidän kuuluisa pikaruokaketju, jonka nimi on Culver's C-llä. Ja he on erityisen kuuluisia kahdesta asiasta. Tässä on heidän klassikko bravuri eli Butter Burger, joka on siis voi-hampurilainen. Ja tää on ilmeisesti eka ketju, joka on keksinyt aikoinaan sivellä voilla ton hampurilaisleivän ja sitten paahtaa sen paahtimessa ennen kuin se laitetaan hampurilaiseen. Ja kymmeniä vuosia sitten tämä oli aivan uskomattoman hieno innovaatio. Sitten toinen erittäin kuuluisa heidän ruoka on turska voileivä, eli frittiturska voileivän välissä. Ja sitten niin kuin aina kun ollaan täällä keskilännessä, erityisesti Wisconsinin alueella, niin näitä friteerattuja juustokikkareita eli cheese curdeja täytyy tilata. Kateilla on kavereita, jotka on täällä päin asunut ja ne sanoo, että tämä on heidän mielestä paras pikaruokahampurilainen, mitä saa Amerikan Yhdysvalloista. Testataan. On se kyllä hyvä hampurilainen, mua hyvä luoja. Onneksi tätä ei ole New Yorkissa. I'm glad we don't have it in New York. I would have it way too often. Sitten tästä pieni palanen Katein turskaleipää. Ui, kuumaa. Ei hassumpaa sekä. Sitten vähän amerikkalaista Dr. Pepperia päällä. Vautsi vaan. Tää tulee olemaan hyvä lounas. Mutta hei, tässä samalla vois sanoa nyt muutaman sanan tästä meidän reissusta ja projektista. Me ollaan nyt siis etsitty puolisen vuotta tämmöistä Broncoa, mikä me halutaan tuoda sitten Suomeen. Ja nimenomaan tämmöistä 95-96 mallia, se on meidän mielestä esteettisesti hauskan näköinen. Ja tämä auto me löydettiin myynnissä noin $27,000 ja me tingattiin siitä hintaa sitten 22, että meidän mielestä saadaan suhteellisen hyvä diili. 30 vuotta vanha auto, sen kanssa voi olla ties mitä kaikkea ongelmaa. No sit voi siellä joku miettiä kotisohvalla, että no miksi ihmeessä pitää olla 2 tonnia nyt käteisenä mukana, eikö tätä voisi maksaa jotenkin muulla tavalla. No totta kai vaihtoehtona olisi shekki tai sitten ihan vaan tilisiirto, eli niin kutsuttu wire transfer. Niissä kahdessa on ongelmana vaan se, että jos maksaa shekillä, niin myyjän täytyy pystyä varmistumaan siitä, että se shekki on hyvä, että sulla on niinku katetta tilillä. Ja siinä varmistuksessa voi mennä tunteja tai päivä tai en minä tiedä. Ja sama ongelma on myöskin sitten näissä tilisiirroissa eli wire transfereissa, eli ne ei tapahdu näin, vaan ne tulee yleensä niin jossain 12 tunnin tai 24 tunnin viiveellä. Niin kun on käteistä taskun pohjalla, niin saa auton avaimet heti
mikä on meille totta kai tärkeää nyt kun me ollaan lennetty tänne puoliväliin maata ja meillä on 15 tunnin automatka täältä kotiin, joten tästä syystä käteistä mukana, cash is king. Katie halusi vielä näyttää nämä cheese curdit. Nämä on juustokikkareita. Oh, they're very good. Juusto olisi ihan hyvä. Kaikkeen me ei aina, kun Strömsössä mentiin äsken autoa katsomaan, niin tuli vähän huonoja uutisia. Tämä siis autokauppias on sellainen, jolla on pääbisnes, että sillä on autokorjaamo, jossa heillä on useampiakin työntekijöitä, että ei ole vain niin yhden äijän nyrkkipaja. Ja hänen vaimonsa hoitaa sihteeriosastoa puolta ja näin. Ja he sitten myy vähän niin kuin sivubisneksenä paikallisille tyypeille heidän niin kuin autoja. Että he ei itse osta niitä autoja, vaan he myy niin kuin muiden lukuun sitten autoja niin kuin sivubisneksenä. Ja nyt sitten kävi näin, että nämä on niin äärimmäisen rehellisiä tai niin rehellisen olosia kavereita, tämmöisiä keskilännen tyyppejä, jotka uskoo kädenpuristukseen ja luottaa miehen sanaan. Niin he sanovat, että he ajoivat sillä eilen lyhyen lenkin ja huomasivat, että se vähän tärisyttää jarruttaessa. Ja koska he on autoropaamo, niin sitten se äijä päätti, että no mä fiksaan nämä jarrut. Ja sitten kun se sitä hommaa rupesi tekemään, niin sitten niin poispäin, näin poispäin. Jarrut on nyt korjattu, mutta ABS-vikavalo nyt sitten palaa, niin sitten hän joutuu nyt jotain kalibroimaan jarrujen kanssa. Eli tarina lyhyenä, niin hän roplailee siellä hetken aikaa nyt jarruja. Me nautitaan tässä vähän paikallisen irkkupaarin antimia sillä aikaa ja kohta otetaan uusi yritys käydä kattoon autoa ja Katie varmaan hoitaa koeajon, kun meikäläinen maistelee täällä paikallista wisconsinlaista olutta. Hyvät ystävät, kaupat tuli. Nyt ollaan vuoden 1996 Ford Bronco Eddie Bauer Editionin omistajia. Oli aivan upea kokemus. Tosi ihanat myyjät. Niin kuin meidän intuitio oli, että tämä on rehti autokauppa, niin sitähän se oli. Ja nyt on kaikki paperit mun nimissä. Rahavaihto omistajaa ja nyt lähdetään ajelemaan New Yorkia kohti. On 4,5 tunnin automatka ja lähdetään tähän perään huomenna vielä vähän päivänvalossa kuvamateriaalia ja vähän moottoria ja sen sellaista. Yes, Bronco. Hyvää huomenta, Pikku Travels täältä jostain Pennsylvanian sydämestä Scrantonin alueelta. Meidän aika massiivinen roadtrippi on tässä vähän pidemmällä. Täällä on ollut tosi kylmä ja talvinen tunnelma, niin kuin näette. Indianassa tuli niin pirusti lunta, ettei nähnyt kuin 5 metriä eteensä motarilla, mutta täällä ollaan. Ja Bronco on pelannut hyvin, nielee vaan 20 litraa bensaa satasella, mutta mikä siinä? Täällä bensa maksaa 50 senttiä litra. Täällä on 20 astetta pakkasta yöllä, päivisin noin 10, niin otetaan tähän kylmä käynnistys ja vilkastaan vähän mottia. Onkohan tullut ostettua ihan susi vai lähteekö tästä ilman mitään lohkolämmityksiä käymään? Kyllä lähtee! Ja sitten, siinä se hyrskää, hyvät ihmiset, 5,8 litrainen vapaasti hengittämä V8. Mukava vehje, ei kiihdy muuten mihinkään, mutta kuulostaa sentään hauskalta. Tämmönen ostos
tällä kertaa mukava kun seuraatte Piku Travelsia. Broncos tulee varmasti paljon muitakin videoita. Kiitoksia ensi kertaan. Moi moi!